Voitaisko me enää käyttää näitä molempia jotenkin yhdessä? Joo, itse asiassa aika hyvä ajatus, koska jos ajatellaan se, että tekoäly on vähän niin kuin ne aivot, jotka päättelee ja tulkitsee, niin sitten taas ohjelmistorobotti on vähän niin kuin ne raajat, jotka siellä suorittaa. Jep. Ja silloin kun me yhdistetään nämä aivot ja raajat, niin me saadaan semmoinen ajatteleva, päättelevä, suorittava automaatioratkaisu, joka pystyy itse asiassa aika pitkiä työnkulkuja tekemään. Et siinä missä aikaisemmin ohjelmistorobotin prosesseissa, päättelyvaiheessa on pitänyt lopettaa käsittely ja siirtää se ihmiselle, niin nyt sen käsittelyn ei tarvitsekaan pysähtyä, vaan ohjelmistorobotti voi ikään kuin kysyä neuvoa siltä tekoälyltä. Saada korkeampi automaatioaste tätä kautta. Sen lisäksi, että se mahdollistaa uusien prosessien automatisoinnin, niin se automaatioaste saadaan korkeammalle, kun yhdistää näiden molempien voimat. Nimenomaan joo. Ja toisaalta sit voi ajatella niin, että myös se tekoäly hyötyy tästä ohjelmistorobotista. Esimerkiksi puhuit näistä palvelupyynnöistä. Joo. Niin sitten kun tekoäly tulkitsee, että mitä se koskee, vaikka se reklamaatio tai joku tietty toimitus, niin ohjelmistorobotti voisi vaikka järjestelmästä käydä hakemassa sen tilauksen tiedot tai sen toimituksen tiedot, vaikka sille asiakkaalle suoraan lähettää jonkun sähköpostin, missä on jo se ratkaisu. Eli ihmistä ei välttämättä siinä prosessissa tarvita lainkaan, vaan semmoiset yksinkertaiset käyttötapaukset voitaisiin alusta loppuun automatisoida älykkään automaatioteknologialla. Juuri näin, ja yleensä puhutaan siitä, että tekoäly täydentää robotin toimintaa, tai se, että se mihin robotti päättyy, niin tekoäly jatkaa tyyppisesti, kun taas että on esimerkkejä, joissa me voidaan sitä tekoälyn päättelyä vahvistaa robotin toiminnalla ja sitä kautta saada se korkeampi automaatioaste. Konkreettinen esimerkki siitä, että kun vaikka halutaan lajitella se joku palvelupyyntö johonkin luokkiin, jos se luokka ei ole pääteltävästi tekstistä, vaan se pitää tarkistaa jostain ulkoisesta järjestelmästä, niin siihen ei välttämättä niitä aivoja tarvita, vaan ne raajat riittää, ja ne tekee sitten ehkä nopeamminkin jopa, koska se on niin suoravivainen prosessi hakea sieltä jostain järjestelmästä joku tieto, joka puuttuu sitä lajittelua varten. Niin mä lähtisinkin lähestyä näitä automaatioratkaisuja niin, että mä en lähtisi sieltä teknologian suunnasta miettimään, että mihin tämä teknologia käy, vaan mä miettisin sitä ongelmaa, sitä lopputulosta, jonka mä haluan saavuttaa, ja sitten sen jälkeen vasta miettisin, että mitkä teknologiat tai niiden yhdistelmät ratkaisee sen parhaiten. Se voi olla ohjelmistorobotiikka yksin, jos se on säännönmukaista, se voi olla tekoäly, niiden yhdistelmä, siinä voi olla erilaisia liiketoimintasovelluksia mukana, se voi olla hyvinkin monimutkainen yhdistelmä näitä kaikkia, että saadaan se paras lopputulos. Juuri näin.